Raamattu on tosi kiinnostava kirja. Raamatussa on jänniä ja onnellisia asioita. Lue sinäkin Raamattua. Kaikkien maailman lasten pitäisi saada kuulla Jeesuksesta. Heippa! Viime kerralla Jippii lasten raamattukoulussa opittiin, että Jumala puhuu. Te muistatte, että ennen kaikkea Jumala puhuu Raamatun kautta, eikä hän koskaan puhu vastoin Raamattua. Raamattu kertoo, että Jumala puhuu muillakin tavoin. Tärkeintä on kuitenkin se, että hän puhuu sanansa kautta. Kaikkia näkyjä ja ääniä ei pidä uskoa, vaan ne on arvioitava Raamatun valossa. Joskus Jumalan sanat ovat korvin kuultavia, kuten esimerkiksi silloin, kun Jumala puhui nuorelle Samuelille. Kun Samuel kuuli Jumalan äänen, hän sanoi, "Puhu Herra, palvelijasi kuulee." Joskus Jumala puhuu niin, että hän antaa ajatuksiimme jonkun kuvan tai sanoja. Joskus Jumala puhuu unien kautta. Jumalan näyttämä uni on erilainen kuin tavalliset unet. Muistatte varmaan Joosefin, jolle Jumala puhui unien kautta. Kun Joosef kertoi unistaan, hänen veljensä suuttuivat hänelle, eikä Joosef itsekään ymmärtänyt uniensa merkitystä. Myöhemmin, kun unet toteutuivat, he ymmärsivät, että Jumala oli puhunut unien kautta. Joskus Jumala puhuu näkyjen ja ilmestysten kautta. Jumala näyttää näyn tai kuvan, joka tulee oman ajatusmaailman ulkopuolelta. Kuva saattaa olla silmin nähtävä, mutta useimmiten sen näkee mielessään. Joskus ymmärrämme, mitä kuva tarkoittaa. Joskus sen merkitys selviää vasta jonkin ajan kuluttua. Niin kuin kävi Pietarillekin, kun hän näki taivaasta laskeutuvan vaatteen, jonka päällä oli erilaisia eläimiä. Vasta Korneliuksen kodissa hän ymmärsi, mitä tuo näky tarkoitti. Joskus Jumala voi antaa sinullekin sanoja tai kuvia, jotka on tarkoitettu jollekin toiselle ihmiselle. Jos uskot näin olevan, kerro se, minkä sait Jumalalta. Älä selitä sitä, ellei Jumala anna sinulle selitystä. Ihminen, jota sanoma koskee, ymmärtää sen kyllä. Älä koskaan tee mitään sen takia, että joku tulee sanomaan sinulle, että Jumala on puhunut hänelle, että sinun pitäisi tehdä jotakin. Kun Jumala puhuu sinulle, ymmärrät sen itse. Joskus Jumala puhuu enkelien kautta. Monessa Raamatun kertomuksessa kerrotaan Jumalan lähettäneen enkelin tuomaan sanomansa. Jeesuksen syntymän aikoihin enkeli ilmestyi Sakarialle ja Marialle. Enkelit ovat voimakkaita, palvelivia henkiä, jotka noudattavat Jumalan käskyjä. Jumalan enkelit tunnustavat aina Jeesuksen neitseestä syntymisen, ristin kuoleman ja ylösnousemuksen. Enkeleitä ei saa koskaan palvoa. Vaikka enkeli ilmestyisi ja puhuisi jotain muuta kuin mitä Raamatussa lukee, sitä ei pidä uskoa eikä kuunnella. Jumala haluaa puhua sinulle. Joskus hän puhuu niin, että kuulet sen korvillasi. Joskus unen tai näyn kautta. Joskus enkelin välityksellä. Mutta muista, että Jumala puhuu sinulle ennen kaikkea Raamatun kautta. Ota vastaan tämä tehtävä ja
voisit olla pikkuinen talo, jonka ikkunoissa öisin on valo, joka loistaa, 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 vapahtaja valoa toistaa. Majakaksi maailmaa, majakaksi maailmaa, majakaksi maailmaa, sinua tarvitaan. Majakaksi maailmaa, majakaksi maailmaa, majakaksi maailmaa, sinua tarvitaan. Vaikka seisot yksin keskellä merta, ympärilles vuolas vaarojen virta, kun on kirkas tornisi yläkerta, niin se tuikki, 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 tuikki. Vaan se ylös nostetaan korkealle, niin se valon lahjoittaa maailmaa.